Ota viinaa! Otetaan. Tapio Armeija. Tapio Armeija! Viinapiruilla. Tosta laitetaan puolet viinaa ja sitten laitetaan. Mulla ei oo muuten paljon enää. No, Kattokaa nyt kuin vähän saatana. Kohta loppuu vittu. loppuu 38% vesi. Ja sitten lantriniksi Hardball-jaffa, appelsiini. Tämä on muuten hyvää lantrinkkia oikeesti tää kanssa. Tietysti appelsiini vehukin kävisi hyvin, mutta nyt on jaffa. Tosta noin. Siinä on semmonen raikas paukku. Hyvin raikas ja Vitamiinipitoinen. on kyllä. Maista siitä. Mitkä arvosanat? Kyllä 5/5 tää on. 5/5! Joo, Ehdottomasti. kyllä. Eka on sellainen tää jaffa lantringin maku ja sitten tulee jälkimakuna se tapioviinan maku. Ja kyllä tää menee hyvin päähän myös sen lisäksi, että Suosittelen muuten ottaa Megaforcea ton sekaan. pitäis kokeilla, kun joskus tai sitten ES tai sekaan, niin kyllä pärisee. Mä laitoin äsken. Siellä on muuten vielä lisääkin Joo. Megaforcea tuolla. Ja lisääkin vielä siellä. Kyllä. Katso, jos joku paukuvia tekis. Siellä kyllä meikäläinen saatana kameran kanssa hiljassa. Joo, Tiny Chattiin menossa tuolla tinychat.com kautta Krikkeradio. Meillä on parhaillaan menossa sinne live-striimiä Kyllä. meininneistä. Tosin ei oo ääntä, mutta kuva on, niin sinne vaan kattelee ja chattailee. Näin se menee. Näin se menee. Ja lisää saatana. Täytyy ottaa kyllä lisää. Mä oon jo melkein kännissä, mutta nyt tää menee nopeasti päähän. Näihin kuviin. Näihin kuvia, näihin fiiliksiin.